No niin, ja tervetuloa sitten tänne Seabrook Honeyin ja Jounin residenssiin. Viimeistelen tuossa tuon Chang-pullon ja lähden tästä tuonne yläkertahan kohti vierashuonetta ja kuvaan samalla tätä alakerran residenssiä. Jouni on rakentanut siihen uuden tuollaisen allassysteemiin ja vieressä on tuollainen uima-allaskin. Saa nähdä, mennäänkö sinne vielä pulahtamaan tänä ehtoona. Sauna meinataan lämmittää kumminkin. Tässä on tämä toisen puolen oleskelupaikka ja nyt ollaan siirtymässä tuonne toiselle puolelle. Ja mä menen tässä nyt sitä kohti ja näytän vähän tästä tätä alakertaa. Täällä on Jounilla aika hulppeat tilat täällä alakerraskin. Täällä on tilaa kyllä vaikka minkä muosehen. Täällä on hieno ruokailuryhmä ja siinä on tuollainen keittiökin, joka on aika harvoin niin kuin käytös. Ja täällä on kylppäri alhaalla ja sitten tuossa on Enin, eli Jounin vaimon poikien huone. Ja sitten tästä mennään tänne yläkertaan, jonnekka mäkin sitten koitan tästä niin kuin askeltaa. Tää on niin kuin kaksikerroksinen rakennus ja tuossa vasemmalla on isäntäväen residenssi ja tässä oikealla sitten kaksi vierashuonetta ja käsittääkseni mulle oli nyt sitten varattu tämä mun niin sanotusti vakituinen huone. Tässä mä oon aina ruukannut saunareissuilla olla ja tämähän on ihan kelvollinen peti ja Jounilla on täällä ihan mukava kirjasto. Täältä löytyy aina luettavaa, jos sitä haluaa. Ja joka huoneessa on tietysti ilmastointi. Mennään sitten katsomaan vielä tuo tämä saunaosasto täältä. Täällä on tosiaan tämä kuuluisa sauna, joka on rakennettu tänne terassin nurkkahan ja jota mäkin olin silloin aikoinaan sisustamassa. Siinä on Valleniuksen Jarin tekemä kiuas ja osittain vielä mun ja Jounin löytämät kivetkin siinä. Ja tämähän tosiaan on tämä terassi niin kuin kiertää niin kuin melkein koko rakennuksen tästä. Ja tuosta tullaan sitten sinne etupuolelle, eli sinne mistä justiin äsken lähdettiin. Ja tässä on se saunan huippukohta, eli letkusuihku. Siinä on aivan loistavat suihkut. Ja tästä on näkymä sitten tähän
jokeen, eli joka ei ole varsinaisesti joki, vaan on kanava. Ja siinä tuo tie, niin se on vasta tässä muutama vuosi sitten betonoitu, eli se on niinku päällystetty betonilla. Ja nyt niin mennään tuonne sitten tuonne katoksen alle, mikä on tuossa. Mennään sinne jatkamaan iltaa ja sitten tullaan kohtuullisen ajan päästä saunomaan. Tuo saunahan on sellainen vekkulihomma, että se on näytänkin tästä, niin se on kaasukäyttöinen ja se kun pannahan päälle ja sytytetään tuli sinne, niin se on suurin piirtein parisen tuntia, niin sitten pistetään kaasu kiinni ja ruvetaan saunomahan ja siinä pystyy sitten hyvinkin saunomahan sellaiset 3-4 kertaa ja löylyt on aika taivaalliset, voisin näin sanoa. Elikkä niitä odotelles siirryn pian tuonne raikkaiden juomien pariin tuonne alakertaan. Elikkä täältä tähän.